Mäkillä on loogisesti sydän. Ja tällä videolle tehdään taas maisteluvideo. Mä teen maisteluvideon. Eli mä oon tämmöset chokko-aakkoset. Eli nyt otetaan pari. Sitten me otetaan täältä tämmönen. Mikä on sitruunahedelmäaakkosista ja siinä on tee. Se maku on vaan ihmeellinen, koska se ei ole sitruunan maku. Silti se oli hyvä, eli mä annan ehkä 3/5. On tämmönen myös hedelmäaakkosista. Tämä maistuu hyvälle, mutta tämä maistuu vähän siitä sitruunalta. Mä annan tälle ehkä 3/5 myös, koska se ei maistu kovin sieltä maulta, mitä mä halusin. Mutta nyt aletaan se. Ja tämä on se sirkusaakkoset. Tämä just. Siinä on se K-kirjain. Hetkusen. Tosi sika hyvää. Siis sika. Mä annan 4/5, koska mä en tykkää paljon salmiakista. Tämmönen vihreä ja musta. Sirkusaakkosesta. Annan tälle myös tätä 4/5. Tämä on keltainen ja tämä. Tässä on T-kirjain. On tälle 4/5. Mitä mä en vielä maistanut? Maistuivat Sitten tämmönen päärynä hedelmäaakkosista. Tämä maistuu vähän päärynälle, mutta samalla pikkusen mansikalle. Ehkä mä annan tälle 4/5. Sitten tämmösiä suklaata. Tämmönen lättäsuklaa ja tämmönen suklaa. Ehkä mä maistan tän suklaan ensin. Nyt täällä on hilloa sisällä. Täällä on jotakin taffeita.
5/5. Ja tässä on sitten tämä suklaalättä. Viisi kautta 5. Erinomaisesti on kaikki Choco-aakkoset. Ja sitten vähän toisen karpussin. Sitten mä löysin tuolla mun huoneesta, kun tein täällä huoneen videon. Sen chipsi, mikä on sweet paprika. On itse asiassa hyvä. Otetaan pikkusen kuulista. 4/5. Mä heti annan. Ja niin. 5/5. Joka se on ehkä sieltä. Ja sitten täällä huoneessa tuolla takaa mä löysin tämmösen karkin. Mikä on tuosta XS-pussista. Mä otin vain yhden, että isi huomaa. Nämä on paitsi kaikki sama makuisia, koska kaikki on eri makuisia, mutta silti tämä on niinku kirpeä eli sama. Tämä on B-sitruuna. Se on se hyvä. Mut kirpeätä. Mä kestän. Oli. Oli jo. 5/5. Joo. Eli tää oli se maistelun video. Ja jos te olisitte maistellut näitä, miten te antaisitte niille? Onko te ikinä maistellut näitä? Esim. Choco-aakkoset, tai sen chipsin, tai sen äskeisen pieni karkin, tai niinku siellä on aika monta kirpeätä. Kaikki, mutta minkälainen, mistä sä tykkäät tässä sirkusta, tässä chokosta, ai mistä mä ainakin tykkäsin. Ainakin tykkäsin tästä. Tää oli niin hyvä. Ja sitten vielä sitä kirpeästä ja chipsistä. Kiitos kun katsoitte. Nähdään seuraavassa videossa.